Remo täällä ja tervetuloa suureen ja mahtavaan Kasivariin. Matka mestaruuteen sarjan osassa numero 5. Ja tiedättekö mitä huikeita asioita on tapahtunut ennen näkemätöntä? Aloitetaan video paketilla, kyllä, ja myös lahjoituksella. Se on totta, on tullut lahjoitus, jonka tekijänä on Jesse99. Saatatte muistaa se myös viime vuodelta, äijä on kyllä tosi hyvä tyyppi. Kyllä ei muistaa, että aikaisemminkin tullut näitä. Ja nytten, ensimmäistä kertaa, mä oon nyt niin innoissani tästä, kun oikeesti siis eka kerta on aina eka kerta. Ja nyt se tulee NH17 osalta. Mä olin tässä jo pitkään miettinyt, että semmonen mahdollisuus on todellakin, että saa niitä tehdä ihmeessä. En mä nyt niitä pyydä, en oo tietenkään sanonut missään kohtaa, että mä niitä pyytäisin tänne, mutta se on se ideakin tässä. Mutta kyllä tässä on Jesse niin paljon kiittäminen nyt tällä kertaa, koska saa tähän nyt vähän intoa lisää tähän videoon myöskin siltä osin, että mä en oo edes kattonut tätä vielä. Mä en oo kattonut yhtään, että mitä täällä on, joten nyt katsotaan se ekaa kertaa yhdessä sitten teidänkin kanssa, sillä että tää ihan videollekin tulee. Aktiiviset kuntoutus 1. Ja vaihtotarjouksena tässä on... Totvi Aikel. MS Bowmeister ja 10 000 rahaa. Mä en tiedä yhtään paljonko erikoiskortit maksaa tässä pelissä vielä. Mä en oo yhtään edes kattonut niitä. Vois katsoa marketista, että paljon mua omisteri aikaa maksaa, mutta kiitoksia tästä. Koitan sovittaa nää jotenkin tiimiin. Katotaan, mites mä ängen ne sinne. Mutta hyväksytään tarjous ihmeessä tästä näin. Ja se olikin sitten siinä. 5 000 on nähtävästi pikamyynti näillä. Onko se aina 5 000? En tiedäkään. Katotaan täältä Bowmeisterin hinta. Se on 15 000 tällä hetkellä, mutta täältä pitäisi löytyä aika nopeasti. Ja tämän hinta on peräti 35 000. Ja tässä oli niinku melkein 60 000 lahjoitus. Kyllä aika 89 nopeus on tää kyllä, näyttää kyllä hyvältä. 78 aloituksessa, vois pistää jopa sentteriksi. Sitten mulla oli vielä se yksi ennakkotilauspaketti täältä, avataan se pois. Se on tullut tässä odotellessa, kun aikaakin on vierähtänyt tässä välissä, kun on kuvannut näitä videoita. Jotenka ennakkotilauspaketista tulee! Tyler Randall, se harvinainen pelaaja. Neuwirth. Nice. Ja Elliot, 285 maalivat. Yes, mahtavaa. Vois ottaa nämä kaikki pelaajat ja pika myydä 1 600 noin. Ja nää, mä en tiedä mitä näillä tekis. Vois myydä myöhemmin ja logot ja pelipaidat ja nää vois pistää johonkin settiin sitten. Ja niinpä mä taajankin tehdä noin siitä 2 pykälällä kokonaisuus nousee. En tiedä paljonko ingameista, että sit no pistetään se staali sitten pois sitä. Eipä se nyt kai nyt niinkään kirpase siitä. Otetaan näin ja se on varmaan siellä hyvällä paikalla. Jonesin kunto. Se on 86, se on kyllä... Tuo suorastaan hirvittävää, mutta tällä erää niin olkoot se nyt siinä tähän episodiin, kun 2 peliä Kasidivarissa. Ja mitä, kello on niin taas melkein 11, joten varmaan odotettavissa kunnosta verilöylyä mun osalta. Oikeesti löytyy vastustaja Roman 99 Torres, taas joku ruotsalainen, se on kyllä kohtalaisella netillä, mutta en mä jaksa odotella. Varmaan tulee turpiin, kun on niin huono netti. Oikeesti jos mä annan teille joku neuvon, niin älkää pelaatko kohtalaisia vastaan. Ottakaa sieltä, että sieltä tulee joku semmonen, jolla on parempi netti, koska... Siis oikeesti suurin syy siihen, että miksi tuntuu siltä, että mikään ei onnistu, niin se on lagi. Ekaan aloitukseen kyristymään 9 vastaan ja voitan. Tästä lähetään heti Myersilla. Semmoset jalkakikat sieltä ja jätkä päättää heti heittää kiekon kohti se omaa maalia ja jätkää jyrää sieltä. Kuka siellä on 89, joku perana Nesterovi siellä. Tää on kyllä liian innokasta meininkiä. Ei tästä oikein tulevan mitään. Poikkikentän syöt ei mene perille. Joo, saan melkein haltuun. Vitsi, tää jätkä ei kyllä osaa mitään, mutta silti mä tuun varmaan häviittälle. Kane, poikkikentän syöt ei mene läpi, mutta siellä on Little. Siellä on Lidl. Aivan pieleen. Mä en niinku tunne saavan minkäännäköisiä paikkoja oikeesti ikinä nykyään enää. Nyt tois tilaa, mutta kun edessä on jätkää vaikka millä mitalla. Siellä niin, mutta kun ihan pieleen taas. Nyt siellä ja 1-0. 1-0. Ja se on Aikel yllättäen, joka pistää sisään tällä tiimillä ekan maalin. Vatanen nykist, Vatanen siellä hyökkäinä rouhii kulmissa kyllä. Ihme veivejä taas. Tosta noin ohi, en tiedä mitä edes tuli yritettyä siinä. Ai, erä päättyy. Joo, siitä niin reboundi ei mihinkään. 1-0. Kaipa se jotain, sillä on jotain Zibanejad. Voratsekkeli.
Sitten miettii, että no tosin voisin mä voin ottaa Sharpinkin pois, pistänyt Aikelin sinne. Ja sitten vaihtanut Railin Bowmasterin, DR-synergia olisi kuitenkin ollut päällä. Ja tilaa löytyy, Myers pitää, Myers on niin biisti. No. Jätkällä on tasan yksi liike. Oikeesti. Kyllä on skilled. Oikeesti mun ei kyllä kannattaisi syöttää enää yhtään mihinkään tässä pelissä, kun tässä ei mene syötöt läpi. Tai en mä ainakaan tunnu saavan mitään syöttöjä läpi ikinä milloinkaan. Oi että mikä kalastus! Ai. Tuliko se sieltä suoraan vaihdosta? No niinpä tietysti. Vai tuliko se sieltä boksista? Niinkö se meni? No sitten joudutaan kattoo, koska totta kai tää on semmonen 10-vuotias, joka teki elämänsä ekan maalin onlineissa salee siellä. Joo, blacklistille tommoset, ei sarkasmilla yhtään. Kattokaa noita nopeita syöttöjä, on se kova. Ja siitä otan tyhmän jäähyn. Hyvin menee. Nopeampaa reagointia hei. Älä jää jälkeen. Miten nää syötöt vaan ei toimi mulla? Mä en ymmärrä tätä. Nyt siitä. Häh, erä päättynä, en mä kuule mitään. Jätkähän vie, no se on hienoa, se on mukavaa. On se mukavaa, kun toiset saa onnistumisia. No niin, se tulee maali nyt. Nonni, se oli sitten siinä taas vaihteeksi. Tai ei siinä mitään, kun hävii, mutta siis oikeesti, tää on kyllä niin uskomatonta. Siis täällä on Ruotsin logo ja Venäjän paidat. Eikö mene? Ei. En pääse kyllä yhtään paikoille. Mulla ei taas kyllä ollut yhtään paikkaa tässä koko pelissä. Semmosta hyvää paikkaa. Ei osu. Siitäkö YV? Nyt kyllä aika lisä. Näin. Mikä lörtsy? 5-3, 2 minuuttia. Se sai 2+2 siitä nyt oikeesti. Eikä mene. Syviä asioita halutaan hakea tästä pelistä, niin oli ainakin tosi viihdyttävää lätkää. Eiks niin? Eiks niin? Kattokaa nyt tätä mun huikeeta skilliä. Siis tää on niinku se yksi huono juttu tässä sinällänsä, että yleensä jos lataa videoita NR:stä, niinku gameplaystä, niin siinä kannattaa olla hyvä silloin. Että siinä on jotain kattomisen arvosta. Mä en tiedä löytyykö tästä pelistä sitä yhtään. 11 peliä hutissa ja 3 tappiota. Näin huonosti ei ole kyllä alkanut ikinä. Ei ikinä. Mä en tiedä mitä mä tekisin, kun mä en keksi mitään keinoja tehdä maaleja. Mä en olisi hyvä puolustaa tai mitään. Mä vetelen tommosia läpi ajoista. Ei toimi. Eikä mulla ole aikaa treenata tätä peliä. Surullista. Surulliselta näyttää tuo. Yhteys hyvä, no niin. Tästä pelistä muuten tulee voitto. Se on kyllä varma. Vissia varma ja salet. Mitä ei, kohtalaisen pomppaa. Okei, mä voin kertoa, että mistä tuo mahdollisesti johtui toi, että mä en niinku saanut mitään paikkoja. Tossa mä olin vaihtanut mun taktiikat maalin takaa. Taisi olla kyllä tosi huono ratkaisu. Katsotaan, jos palais aluepainostukseen, niin tapahtuisikin jotain. Ja vähän siitä, niin... No! Tiukstad ei oikein ehi. Mitä sä teet? Kun se tulee siitä, että mä en tiedä, miten ihmeessä noille maalivahdille saa tehtyä niinku maaleja. Siellä on ainoa 15, mä tiesin joka hyökkäyksessä, että mikä on se paras maalintekotapa. Tässä pelissä niinku ei. Kattokaa näitä mun ratkaisuja, ne on aivan brutaaleja. Ei mihin. 0-0. Kivaa. Nautin pelaamista tällä hetkellä. No ois on tää sinänsä kivaa. On kaiken näköiset hyvät pelifiiliks, mutta kun ei vaan pysty suorittamaan. Katsotaan, jos mä vaikka koitan olla hiljaa täällä. Katsotaan mitä siitä tulee. Nyt tulee kyllä maali, noin. Yes. Mulla on niinku 2 maalia tässä videossa, ne on tehnyt Aikkel ja Bowmaster. Onko tässä joku juttu nyt? Okei, jos koettais vaan ottaa vähän rauhallisemmin, katsotaan mitä siitä tulee.
Oi voi. Oi että mikä PM! Ei ollut junttilaa määrin kun tähtäsin ylös, mutta voi Jeesus. Oliko se siinä? Et oo tosissas. Menee koittaa 2-0, kun Helmipama ottaa tämmösen pikkusen syötin pommin sieltä, niin... No, menikö viiva nyt? Katsotaan. Kyllä se meni, älä selitä. Oi, olisiko se siinä? Näkemiin täältä erää. Tuli niinku voitto. Ihan puoli ilmatteeks. Ei tässä pelissä muut mee. Kertokaa mulle jotain hyviä maalintekotapoja tässä pelissä. Mä en nyt tiedä yhtään näitä. Voisitte auttaa kerrankin. Tähän pisteeseen on tultu, että pyydän teiltä apua gameplay-vinkkeissä. On tää surullista. Kyllä, samaa mieltä.